Hännikäinen kääntää. Pääsee irtokiekkoon 4-2, peli ratkeaa viimeisellä minuutilla Jypin pelatessa ylivoimalla. Ja ratkaisu pelaajaksi nousee ilman muuta kaksikko Jani Tuppurainen, Markus Hännikäinen. Ja ensin hän alusti Jypille johtomaalin 3-2 ja sitten itse kääntää pelin 4-2 ajassa 59-06 ja Jyp tulee nappaamaan 3 sarjapistettä, vaikka vaasalaiset olivat 2 kertaa ottelussa johtoasemassa. Gröndahl ei saa Hännikäistä kuriin, jolle toinen teho.